Se on just tässä käsinpainossa se, että voi käyttää vaikka 10 väriä. Se on niinku se rikkaus, että värit on hirveän tärkeät. Et mun on ihan suotta painaa sellainen niinku valotetuilla kaavioilla ja yhtä väriä. Et sitä tekee kaikki. Ja kyllähän nämä kaikki painotuotteet on ihan niinku yksilöitä, että mikä ei ole presis samanlainen, kun mulla ei ole mitään kohdistimia. Niin kuin monessa paikassa, että se osuu just oikeaan paikkaan. Mun mielestä siinä on just se elävyys ja käsityön leima. Tämä on niin kuin siihen äitiyspakkauksen peittoon mitoitettu. Niin tähän tulee sitten toiselle puolelle tulee useampia aurinkoja. Sitten mä laitan tähän yleensä 5 kertaa näitä painaa. Siinä onkin aina vähän tihruumista, kun tämä ei niin kuin ihan hirveän hyvin näy läpi, kun tässä on tätä väriä. Niin sillä ne onkin, ne ei osu koskaan ihan kohdallensa. Siis vähän liikaakin näitä silittelee, että se väri pysyy. Ja kyllä ihmiset sanoo, että joo, että vanhoja, että nyt he ei enää raski käyttää, mutta monen 10 vuotta vanhoja juttuja niillä on. No mä oon opiskellut tekstiiliä taideteollisessa korkeakoulussa ja meitä oli 3 luokkakaveria, jotka tehtiin lopputyö sellaista niin kuin lisäansiomahdollisuuksia Pohjois-Karjalassa Enossa lähinnä sellaisille ihmisille, jotka oli vähän siellä joutui niin kuin työttömäksi, kun metsätyöt väheni ja tällaista näin, että ne ajateltiin, että voisi joku sikäläinen painopaja perustaa ja ne saisi siitä jotain sitten itsellensä. 76 vuonna, niin kun me alettiin puhua tästä omasta firmasta. Painettiin tuolla Leppäkoskella. Se oli sellainen tiilitehtävä vanha yhteissauna. Se on ihan musta löylyhuone, huonot valot, missä me niin painettiin. Me aina viikoksikin matkustettiin sinne. Meillä oli noin isot kangasrullat ja junalla mentiin. Ja siellä sitten viikko vietettiin sellaista kommunielämää. Ja sillä varmaan meidän välitkin kehittyi hirveän hyvin, kun me oltiin niin, niin tiivisti yhdessä. Yhdeltä päivää meillä oli valtava iso siskonpeti, kaikki nukuttiin samassa sängyssä. Ja muutenkin meillä oli hirveän hauskaa silloin alkuvuosina. Sitten alkoi vielä niin vähän kauppakin käydä. Meillä oli Tampelan kanssa sellainen royalttisopimus, sellainen pohjanalkakolleksuuni. Ja sitten kivasti tuli 4 kertaa vuodessa royaltit tilille. Ja se oli niin uutta tämä käsinpainanta silloin, että hyvään saumaan kyllä alettiin. Siis tämähän olisi ihan mahdoton tehdä jostain, jos yksin jossain kellaritiloissa jossain, niin kuin, ei ikinä, mä en olisi suostunut. Mä alkoin tekemään ihan mitään muuta vaan. Et vaikka mä jäin tähän yksin ja sillain, niin mä olisin lopettanut kanselle, ei olisi ollut tätä tilaa. Tämä on niin kuin se jokapäiväinen yhteisö kumminkin.